Se oli joskus sen jälkeen, kun minä olin siirtynyt Helsingistä Pyssyjokeen. Se muutos oli hirmuinen ja elinkait läpitte yhdenlaista elämänkriisiä. Mamma sanoi silloin mulle, että luonnossa kulkeminen auttaa, eikä siellä niin paljon muuta ollutkaan. Yhtenä iltana, kun minä olin parkunut ulos omaa epävarmuutta ja surua ja olin tulemassa alas mettän läpitte yhden vaaran päältä, niin tunsin, että joku lensi minun pään ylitte. Mettä oli vaiti ja mie seisattuin ja näin sen pökön istumassa siinä likellä puussa ja kattelemassa minua. Ja mie kattelin takaisin sitä viisasta rauhallista lintua. Kaikki pölkö ja suru oli pois. Siinä hetkessä olimme tyhä mettä, pökkö ja mie vaaran juurella mettän hiljaisessa hämärässä. Ja mie koin, että olin turvassa.